Parhaat nettikasinot ja bonukset löydät osoitteesta casinoprofessor.com. Morjes, morjes. Päätin boomeroida itteni Lagidinolle, koittaa mobiilikasino. En ole koskaan ennen pelannut. Täällä on mennyt suht hyvin. Mulla on 1500 ihan raakaa käteistä pelitilillä. Mä ajattelen katsoa, että miten hyvin tämä toimii mobiililla. Viittiinkö näin pelata ihan näppituntumalla? Tykkään hoitaa kaikki tietokoneella näin niin kuin lähtökohtaisesti. Euro 50, ihan hyvä panos. Edetään itseasiassa automaattispinni, niin ei tarvitse näpsytellä. Okay. Ei varmaan hiilu sitten kamera, niin mä en. Okay. Ei tullut kavereita sille. Okei, se pysäyttää ne spinnit aina. No mä koitan kliksutella kliinisti. Pistin huoneen pimeäksi, muuten heijastaisi ruutu. Yllättävän hankala tämä kuvaamisaspekti tässä, mutta ei aina tässä häiritä teitä. Koitin screen capturea, mutta siinäkin tuli ongelma, kun yllättävä. Kännykäs on pienempi ruutu kuin tietokoneella. Ei oikein toimi tupe. Kappas. Yksi vielä. No niin, sieltä se tuli. Ei mitään kuin lisää rahaa vaan. Pari kymppiä. Ja sitten kerran. Kolmeaksi. No toiseksi huono. No ei mitään, 60 sieltä. Se oli nopea. Hyvä. Ei antanut toista. Ja pitäisikö se siirtyä seuraavaan peliin? Hit and run. Pakko se kai on poistua. Ja pitää painaa tuolle kovin nopeasti. No niin. Täällä lopetaan koko ajan uutta. Jotakin näin on ollut. Mitäs muut pelejä täällä on? Kyllä. Sieltä latautuu pikkuhiljaa. Vault of Anubis. Tietysti tietty raha, millä metsästä. Druid Dreamsi. Kokeillaan Pop Rocksia. Tätä on tullut muutaman kerran pelattua. Tässä on tosi hyvä kompopotentiaali. Tuli striimissä 1000 tästä. Kannattaa katsoa, jos ei näin. Jop, jop. Kasvu hyvin. Koota keskellä. Jop. Olis tarvinnut vielä neljännelle. Siihenkö se tyssäs? Mittarikin tyssäs. No ei se antanut kuvitus. Mä luulin, että se jumitti se mittari. Kyseessä oli vaan huono voitto. Onks Casino Proffan katsojat ikinä pelannut mobiililla? Miten te pelaatte? Tää on ihan uutta mulle, luultavasti. 90% ihmisistä ei ole yhtä boomereita kuin meikäläinen ja kaikki yleensä pelaa tällä, mutta kaikki ollaan erilaisia. En pelaa oikeastaan mitään pelejä mobiililla. Eipä se joku hitti. Sieltä tuli kohta, no niin. Kyllä tämän jälkeen nämä on pelannut luultavasti lähden kotiuttamaan, jos en säästä näitä rahoja striimejä varten, mutta tämä kassa on varsin hyvä. Pelaa sitä vanhaa
striimikassa, mitä mulla oli jäänyt Lakitinolle jonkin verran. Ei nyt tullut otettua videolle kaikki näitä tempauksia, mutta kuten yleensä. Harvemmin pelaan muuten kuin ruudulla, mutta tämä oli poikkeus. Jee, 2 euroa. No niin. Eikö se Sticky Joker ainoksi hitiksi tälle päivälle? Toivottavasti ei. Blup. Sieltä saatiin alku, K keskellä vaan vielä. Just näin. No nyt on kyllä niin häröt symboli. Mahtaako tommosia löytyy? No ei. Tää on kyllä niin hit or miss peli. Joskus ei saa kertoimia millä. No niin, täältä löytyy Book of Gods. Kokeillaan tämmöstä. Rupes tärräämään koko puhelin. Efektejä. Ei antanut hittiä kylläkään. Tuo ärsyttävä tärinä. Pitää nostaa hiukan. Ei tärise pöydällä. Kikkailuks menee. Ja aina kun tulee osumaan, niin puhelin rupeaa tärisemään. Nokia sanoo brr. Ei oo buukkikaan enää anto tuulemaan. 3 kirjaa tarvisin, se olisi siinä. Taas tuli 2. No, ainakin kun pelkkää kuoppaa ja deadspinia, niin ei tarvitse ärsytä tuosta puhelimen tärinästä. Tärisikö se koko voitonmaksu ajaa jossain jonkun isomman hitin? Toivottavasti ei. Pakko täällä jossain ollut tärinä kytkin, varmaan tuolla menussa, mutta ei jaksa lähteä seikkailemaan. Että varmaan tuu 50 johonkin viimeisen peliä, jos ei tuu hittejä, niin mitse varmaan jättää loppukassan kyllä myöhemmälle. En ole ihan varma, tuleeko täällä pelattu uudestaan mobiililla. Kyllä tää näyttää ihan toimiva. Tälleen niinku suunnilleen. Lieviä ärsykkeitä. Annapa bonsu. Tiisas vaan. Mikä on, kun ei onnistu? Onko tämä huono peli? En tiedä. Siirrytään seuraavaan. Päätin riskeerata ja ostaa 100 bonukseen. Katsotaan, kuin tässäkään.
Se oli helppo. No. Pistäpäs pyörimään. Katsotaan kuinka nollat alkuun. Tarvitaan vaeltaen. Tuli sieltä viitosta. Nyt. Taitaa tulla röllibonus kuukas. Jee. Pyöräytykset loppii ennen kuin vaeltaen tuli. Aika kivuliasta. Tässä on yksi vaelti. Noin 10% takaisin. Onneksi olkoon. Tämmöistä on. Mobiilipelailu, jos joku ei ole vielä testannut. Mitä mieltä te olette mobiilipelaista? Kertokaa ihmeessä. Pistäkää kommenttia. Haluatteko te nähdä lisää mobiilikassumatskua? Joo. Nähdään seuraavassa jaksossa. Moro moro!